Oho. Herre Kuutsen on ruotsalainen. Herre Kuutsen on Veijo, kun Jessää teki. Ihan turha sihtailla yhteensä pitempään. Vasta määris. Joku määris. Hei pojat, mua häirisi yksi päivä ihan hirveästi. Mikä on Metallican uuden levyn nimi? Dead Magnetic. Ootko sana uusti? Ja vitun nopeasti. Dead Magnetic. Ari, voitko sanoa mikä on Belmont Viro? Cock my sock. Oi jumalauta. Ei saatana. Eipä, ai perkele. Vai sook. Lyö nyt vittuun kehari. Hamppukautta. Tätä lämpätkä on pakko pitää juustopäin. Vitsi kun ollut tuolle vielä pystyssä. Lyö! Et mä... Lyö, no niin, lyö. Eikä ollut. No niin. Ei mitään. Miksi kaikki sillä käsin noita palloja? Missä mun pallo? Itse Timo pitää höriä. Siinä takana. Distraction derby vittu. Peli vaihtu. Meni! Vittu! Timo, Mitä helvettiä? Timolli tehnyt sai hyvän suorituksen. Noniin. Hiljaa! Ei helvetti. Hiljaa! Lyö saatana. Niin se vaan vanha konkari Vesa tuli sieltä saatana. Cock my sock. Teme. Tämä! Nyt en vaan se ylitä vittu. Jimmy ja Jimmy! Huhhuh. Olipas. Se semmonen lyöti! Oho! Mikko ei failannut. Älä on nyt Mikko. Mitä? Mikä siinä tuli eteen? Vittu! Näitä vittu skifi väsää näkymättömiä eteen, että mä voittaa sitä. Noniin. Onko tosu? Oo. Lyö sille kimmokkaan, että Arin pallo lähtee helvettiin. Ei kykene eikä pysty. No toi lyönti. Sedän vittu! Taikuri luttinen, surkuri tatinen. Timo teki Arille temput ilman käsiin. Kenen kalle tuo? Minun. Jässä siinä.